muuttuikin kato tuo lämpötila, kun väliin vaihtoi aurinko siihen mittariin ja väliin meni taas pilveen. Ladut on justiin ajettu. Niin. Eikä tänä vuonna. Epä 10 vuotta sitten. Se tässä melkein täytyy pysähtyä ja ottaa kuvaa. Nyt aurinko paistaa niin huonosta suunnasta kyllä. Ei tuu hyvää kuvaa aurinkoa vasten. Kato, onko siinä joutsenia tuossa? Vai mitä ne on? Kyllä tästä pitää kuvaa saa ilman muuta. Tuu tänne, niin katot. Kyllä luistaa huonosti. Tuossa luisti pätkän matkaa tosi huonosti. Ja varmaan kato, oli pyryttänyt tuosta uutta lunta niin paljon siihen ladulle, että sitä oli pohjallakin. Sitten kun se sekoittuu heti, niin luistaa paljon paremmin. Nyt me Jukka voitais pysähtyä, mä otan tuon toisen kameran esille ja vaihan se. Joo. Mennään vain tuosta. Käänny päätä vähän tuonne päin, niin se kuvaa sellainen se tuntuu. Sano sitten, kun saa kääntyä. Onko? Ketäänkö saatiin syödä vähän? Nyt jaksaa taas. Tunniks energiaa?
sitten yhtenä päivänä katsoin niitä hernekeittoja ja niitä lättyjä. Ei, mutta mukavampi hiihtää vähän se kova latu. Joo, me ollaan 5 minuutin päästä siellä. Annat vaan tarkat koordinaatit. Mutta mitä sanot, eikö aika pitkä kilometri? Oliko kuule koskikara tuossa? Koskikara tuossa takana, katoppa tuolla. Tuo möykky tuolla keskellä, tuo lumimöykky, niin siellä ihan täällä, ei sit ei tähän näykään. Tuopa takaisinpäin vähän matkaa. Katoppa tuolla tuon alla tuon lumitelin. Koskikara, ootko nähnyt? Mikä lintu? Mikä? Ei oo mitään ajettu täällä. Mutta luistaako täällä taas paljon paremmin? Ei oo väliä, vaikka ei oo ajettukaan, kun kerran luisto on tämmönen. Paranee vaan joka päivä. Tää on ihan jäällä. Tässä varmaan kun pikkasen lämpiä, niin ei suksi pidä enää yhtä. Ei oo sen jälkeen enää minnekään mitään asiaa. Sillä on komea keli. Ei yhtään. Ja sopivasti tommonen pikkainen pilviharsa tuossa eessä, ettei aivan kirkkaalta taivaalta paista. Näinhän se on nähty. Kello 20 vaille 12. 20 vaille 12. Semmoinen 3 tuntia oltu.
Kyllä päästään aina luisti hyvin. Toisissa sauvoissa on paljon paremmat. Mä teen niistä perinteisen sauvat tämmöset ja ostan 5 senttiä pitemmät luistelusauvat. Katsoppa sääni, niin vähän molempia kannalta niitä kaivaa. Rupeaa pito olemaan kulunut jo jonkun verran, kun jos ei paina kunnolla, niin mulla ainakin rupeaa lipsahtelemaan.
Ei, kun mä ajattelin, että mä tasoitan vähän hengitystä tuosta tasassa. Se oli kova. Onneksi loppu. Tämän päivän hyvä työ on tehty, nyt ei voi kuin pahaa tekemään sitten. Tympiä tekemään loppuun.